Ja matka jatkuu. Se on ihan hirveetä, kuinka pelokkaiksi ja säikkyiksi noi mullikat tulee, kun koiralla ohjaa. Vasemmalla puolella on vanhat tolpat, mutta ei siellä ole mitään lankoja. Oikealla puolella ei olekaan kuin katajia. No, kohta mennään, missä ei ole milläkään puolella mitään. Vin tänne, vasen. Odota, tule tänne. Tule tänne. Hiljaa. Eli jos joku poikkeaa tieltä, niin ei sinne nyt ole sen kauheampaa. Meinasin sammuttaa, kun mitään ei tapahdu, mutta onneksi tapahtui. Nyt pitäisi nousta tuosta ylös. Vin, tule. Oikea. Ei. Tule oikea. Shh. Eli ei noussut siitä ylös. Otetaan uusinta lähtö. Siinä on hiljaa. Maahan. Tuossa on niin syvä oja, ettei voi koiraa lähettää sen. Vasen. Shh. Molskis. Pääsi se sinnekin. Hiljaa. Sitten sama naamapuolelta. Ei! Hölmö! Oliko vähän tyhmä? Vin maahan. Nätisti. Sonni on pieni. Ja vähän tyhmä. Sonni tarvisi aurinkolasit.